Seppo, nyt telakkaan kermaperseet liikkeelle. Mä käytin Sletneesissä makeen kanssa, niin vettä sillä tuli ja no ei sillä pakkasta ollut, että 2-3 astetta taisi olla parhaimmillaan niin lämpötila. Taas syöhän tässä Kittilän nesteellä. Aika hyvin sillä peliä, 150. No, mihin se meni? Kyllä sillä pääsee nää tämmöstä, 102.7 range vielä, että pääsee nää tämmöstä, pääsee kuule Haaparannalle suosilla. Katsotaanpa tuo 1800 vähän rapeja ja 103.5 ajettiin moottoritillä Pohjois-Norjassa varmaan. Missä helvetti tuu? No varmaan ohitustilanteessa. Joo! Rengas. Miten hän kävi renkka? Joo, kyllä se on entinen rengas. Missä se kulutusmerkki? Se meni ylittävään. Onko se tuossa tuon? Joo, mutta kyllä meni eturengaskin. Förpii. Aika laikukkaasti on kulunut. No, mulla on tulla toinen vannesetti. Tässä kun toimii nämä rengasanturit, niin tähän me laitan asfalttirenkkaat ja siirretään sitten tämä pyörä niin talveksi talahin tuonne etelän lämpöön.